Iron Mike on kieltämättä yksi historian kovimmista nyrkkeilijöistä ja hänen highlight-videoitaan on meikäläinenkin tuijotellut jo muksusta lähtien. Tysonin veikiä ääni, gangsteripomon kasvot ja murhaava oikea koukku ei kyllä jätä ketään kylmäksi. Joten pitemmittä puhetta, hyvät naiset ja herrat, 20 faktaa Mike Tysonista. Vuonna 1966 syntynyt Michael Gerard Tyson ei aluksi vaikuttanut sellaiselta pojalta, josta kasvaisi pelottava taistelija. Tyson kuvaili itseään pieneksi lihavaksi lapseksi, jolla oli silmälasit. Hän oli myös monesti kiusaamisen uhrina. Tyson on kertonut saavansa aggressiivisen luonteensa siitä, että sisimmässään hän yhä pelkää joutuvansa kiusaamisen uhriksi. Hänen raivokkuutensa on siis hänelle eräänlainen puolustusmekanismi. Tyson sai maistaa kuuluisuutta ensimmäisen kerran vuonna 1985, kun hän ammattinyrkkeilydebyytissään tyrmäsi vastustajansa Hector Mercedesin ensimmäisessä erässä. Voitettuaan Mercedesin Mike Tyson vaikutti pysäyttämättömältä. Ensimmäisenä vuotenaan hän voitti kaikki ottelunsa, joista 15 päättyi tyrmäykseen. Kuvanaaman luonteesta huolimatta Tysonilla on herkkä paikka sydämessään kilpakyyhkysille. Nuorena poikana hän käytti $100 kovalla työllä ansaitsemistaan rahoista kyyhkysparven ostoon, jota hän kasvatti katollaan. Taking on Tyson -dokumentissaan hän on todennut seuraavaa. Ensimmäinen asia, jota rakastin elämässäni, oli kyyhkynen. En tiedä miksi, minusta tuntuu naurettavalta yrittää selittää sitä. Nykyään Tysonilla on yli 2500 kyyhkystä. Ensimmäiseen tappeluun Tyson joutuikin juuri kyyhkysten vuoksi. 11-vuotiaana yksi hänen kiusaajistaan hiipi Tysonin katolle, otti käteensä Tysonin lempikyyhkysen ja repi siltä pään irti. Kilpailukaudellaan Tyson söi 3-4 tuhatta kaloria päivässä. Aamiaiseksi hän söi kaurapuuroa ja maitoa, lounaaksi kananrintaa ja riisiä ja päivälliseksi pihviä ja pastaa. Välipalana hän ahmi jäätelöä, muroja ja jopa 6 banaania. On tuolle veijarille mahtanut ruoka maistua. Tähän päivään asti Mike Tyson pitää hallussaan nyrkkeilyhistorian nuorimman raskaan sarjan mestarin ennätystä. Hän oli nimittäin vain 20-vuotias, kun hänestä tuli numero 1. Pistääpä vähän pohtimaan, mitä me muut oltiin saavutettu elämässä tuohon ikään mennessä. Mike Tyson pidättäytyi seksistä 5 vuoden ajan, koska hänelle kerrottiin, että se tekisi hänestä paremman nyrkkeilijän. Tyson kertoo katuneensa selibaattiuden aikaansa. Tysonin omien sanojen mukaan, tein sen, koska olen idiootti, menin vain sen mukaan, mitä ihmiset minulle kertoivat. He väittivät tyttöjen sotkevan nyrkkeilyni. Mike Tysonilla on 6 biologista lasta. Tysonin tytär Exodus kuoli traagisesti tämän ollessa vain 4-vuotias. Vuonna 2009 Exodus oli leikkinyt juoksumatolla. Onnettomuus sattui kuitenkin, kun Exodus oli kaatunut ja koneen johto oli päässyt kietoutumaan hänen kaulansa ympärille. Tyson oli murtunut paikoilleen, kun hän näki tyttärensä makaamassa juoksumatolla kuristautuneena kuoliaaksi. Mike Tysonin kova työ ja nyrkkeilyvoitot toivat tulosta myös taloudellisesti. Korkeimmillaan hänen nettovarallisuutensa oli noin $300 miljoonaa. Hän oli maailman parhaiten palkattu urheilija vuonna 1990 ja vuonna 1996. Tyson on esiintynyt yli 60 elokuvassa. Vuonna 1992 Tyson tuomittiin 10 vuodeksi vankilaan 18-vuotiaan Miss Black America-kilpailun osallistujan Desiree Washingtonin raiskaamisesta. Tyson kielsi syytökset, mutta joutui lopulta istumaan tuomiostaan 3 vuotta kalterien takana. Vankilassa Tyson kääntyi islamin uskoon ja näin ollen vaihtoi myös nimeään. Hänen uusi nimensä on Malik Abdul Aziz, mutta nyrkkeilypiireissä hänet tunnettiin yhä Mike Tysonina. Vankilassa ollessaan Tyson sai ajatuksen hankkia lemmikkitiikerin. Näinpä ollen vankilasta päästyään Tyson ei hankkinut vain yhtä, vaan peräti 3 valkoista tiikeriä. Tyson maksoi tiikeristä $70,000 ja käytti $200,000 niiden ruokkimiseen ja majoittamiseen. Tyson joutui luopumaan viimeisestäkin tiikeristä, sillä tämä oli hyökännyt eräiden vieraiden kimppuun. Vuonna 1997 yhdessä nyrkkeilyhistorian surullisin kuuluisimmista hetkistä oli, kun Tyson puri osan vastustajansa Evander Holyfieldin korvasta irti. Tyson hylättiin ottelusta ja hänelle määrättiin yli $3 miljoonan sakko. Sen lisäksi hänen nyrkkeilylisenssiinsä keskeytettiin väliaikaisesti.
5 vuotta myöhemmin Tyson kävi hampaillaan uudestaan kiinni ihmislihaan, kun hän puri lehdistötilaisuudessa tulevaa vastustajansa Lennox Lewissiä jalkaan. Tyson on taistellut kokainin ja marihuonan käytön kanssa koko uransa aikana. Hän kokeili kokainia ensimmäisen kerran 11-vuotiaana. Vuonna 2013 The Telegraphin haastattelussa nyrkkeilijältä kysyttiin, pelkäsikö hän koskaan tappavansa lyönneillään jonkun otteluidensa aikana. Tuohon Tyson oli tokaissut, kyllä, mutta olin aikoinaan niin pettynyt, etten tehnyt niin. Perään hän kuitenkin lisäsi, että nykyään hän on onnellinen, ettei kukaan ole kuollut hänen iskuihinsa. Nykyään Mike Tyson pyörittää cannabis-imperiumia, joka tuottaa hänelle arvioiden mukaan jopa $500,000 kuukaudessa. Tämmöiset faktat tällä kertaa, ja pistähän ihmeessä kommenttia, että kenestä julkisuuden henkilöstä sä haluisit nähdä seuraavan faktavideon.